viimeistä päivää. Kesä on vielä jäljellä, ainakin se vajaa puoli vuorokautta ja mikä sitä on paremmin viettäessä kuin kotimaisen huippujalkapallon. Tuustonen, Asko Laitinen ja Aseudun mediatiimi. Kiitos Puukko, ensiapujoukkoja, pallopojat ja Eero Heikkinen. Aalikko on myös tekniikka. 11. Felix Orishani, Aseudun kannattaja. Tästä tarjonnasta sitten Hakalle 6. kulmapotku korvetin kulmasta 14. Anton Kopons. Come on!